Tää on semmoista lajiketta kuin Nirvana. Tosi potentti. Meit joskus avasi Aatavin ja Eevan silmät Edeni puutarhassa. Hyvän ja pahan tiedon puu. Kuuleksä? Herää! Herää! Olen poltellut kaikenlaisten ihmisten kanssa lukemattomia jointteja. Mikäli henget kutsuu jonkun tietäjäksi, sen on läpikäytävä vaikea rituaali, missä se eka matkaa kuolleitten maahan. Joskus oli useampi matkaa osallistuva, jolloin jokaisella oli oma rooli, minkä maksoi. Kahden tehtävä on ohjata 3 rikkuisen läpi onnistuneesti. Jos yksi olisi uusi, joka tutustutaan tähän Eulesinian mysteerien etsintään ja selvittämiseen. Joku, joka on valmis, näkee peilin toiselle puolelle. Meillä on vaan yksi sääntö. Me aina polttelemme asiakkaiden kanssa. Lapsi. Tiedättekö mitä ne sanoo uudesta vuodesta? Se miten uusi vuosi menee, niin loppuvuosi menee samalla lailla. Tehdään uuden vuoden lupaus, että tänään päästään Nirvanaan. Poltetaan niin paljon kuin vaan pystytään. Herää hitto ylös! Jaa! Hei, mennään takas kotiin.